tällä hetkellä jos katsoo, niin meillä on 46 321 € ihan validia saatavaa. Niin sit sä mietit, että mitä sä pystyt tekemään. Teille Tommin kanssa tehtiin tuossa perintää, tai niin sanottua perintää, soitettiin asiakkaille ja kysyi, että pystyykö se maksamaan. Et kun puhutaan 200 € esimerkiksi laskusta, tässä oli yksi asiakas, jolle me myytiin kotisivut, että asiakas maksaa 2 osassa 250. Ja me suosittiin leikkaamaan hinta niin pieneksi, leikkaamaan se vielä 2 osaan, että hän varmasti maksaa ajallaan. No, siinä on se eräpäivä ollut tuossa pari päivää sitten ja asiakashan soitti mulle toissapäivänä ja sanoi, että pystyttäisikö me tiputtaa tää toinen osa tästä maksusta niin kuin ensi kuulle. Hän sanoi siis suoraan meille kanssa, että ei kyse ole siitä, etteikö hän haluaisi maksaa, vaan kyse on siitä, että hän ei pysty maksamaan. Ja sitten taas niin jonkin verran on itsellä kans sitä, että ei halua olla niin kuin, laittaa kaikkea perintään, se ei hyödytä sinänsä meitä, se vaan vie meidän asiakkaiden tilannetta entistä tuskaisemmaksi. Mä itse uskon, että pitäisi pystyä rakentamaan hyvässä hengissä, mutta jollain meidänkin pitää pystyä elämään. Ja sen takia just, että yrittäjänä sen, miksi me businessmallia lähdettiin muuttaa, on se, että sä et vaan voi katsoa periaatteessa. Ja semmoinen ehkä yksi oppikin, mikä on hyvä ottaa, on se, että tilanne on muuttunut tuolla kentällä. Että sä huomaat, että mikä ollaan yli 2,5 vuotta nyt toimittu ja ollaan noiden pienyrittäjien kanssa peuhattu. Niin, että me ollaan huomattu, että niillä se dramaattisesti on muuttunut se, että ne tarvitsisi niinku asiakashankintakanavia, ei kiinteitä kuluja niinkään. Ja niillä ei ole niinku varaa tällä hetkellä niin kiinteisiin kuluihin ja sen takia semmoinen bisnesmalli, mikä esimerkiksi meillä tällä hetkellä varat.com-sivusto on, josta asiakkaalla on tarkoitus viedä uusia asiakkaita ja ottaa siitä komissio, eikä lähettää sille kuukausi tai laskua sitä, että sillä on joku järjestelmä käytössä. Niin tämän tyyppisen bisnesmalli, tai se bisnesmalli tulee olemaan se, mikä tällä hetkellä niin kuin esimerkiksi Keski-Euroopassa, missä on samalla tavalla talous alhaalla, niin siellä toimii ja Briteissä toimii ja näin edelleen. Ja nyt on tarkoitus kääntää siihen. Ja se, että sä vaihdat bisnesmallista toiseen, niin aina niin kuin se periaatteessa se vaihtoaika, niin se maksaa rahaa aika paljon ja vaivaa ja aikaa. Et sen takia meilläkin niin kuin tiukka paikka tällä hetkellä ehdottomasti. Että tämmöisessä startupissa, kun tulee joku semmoinen, niin kuin meille tuli vastaan, että laskujen lähettäminen pienyrittäjille on tällä hetkellä oikeasti niin kuin, se on tyhmää, koska ei niillä on niin kuin todella vähän millä maksaa niitä laskuja. Silloin niin kuin mä just mietin sitä niin, että jos joku ala tai joku hässäkkä menee näin, niin sun bisneksen pitäisi mennä niin kuin tätä vastapalloa. Ja mitä mä tarkoitan täällä on sitä, että niiden rahatilanne menee alamäkeen, niin meidän bisneksenhän pitäisi tukea nimenomaan niiden rahan saantiin jotain kautta. Ja se bisnes pitäisi rakentaa niin, että se tulee niinku vastapalloon tätä alamäkeä, eiks niin? Et kun monesti puhutaan niinku startupit siitä, että onko sun tuote, onko se tavallaan vitamiini vai onko se särkylääke. Ja aikaisemmin tavallaan, jos miettii meidän bisnesmallia, mehän ollaan ollut sinänsä vitamiini, me ei olla ratkaistu mitään oikeasti isoa ongelmaa. Se, että me helpotetaan heidän ajanvarausta, niin sehän sinänsä... Tehdään paremmin näköiset kotisivut. Niin, se on sinänsä vitamiini. Mutta nyt jos me ratkaistaan se heidän niin kuin fundamentaalein ongelma, se, että mistä he saa uusia asiakkaita, niin silloin me päästään siihen niin sanottuun särkylääkkeeseen kiinni. Ja silloin sä pystyt käytännössä tekemään isoa rahaa, mutta toki se perustuu myös siihen, että meidän pitää ensin auttaa meidän asiakkaita hyötymään myös siitä. Et koko mainonta tosi monilla eri aloilla muuttuu siitä erilaisista niin kuin cost per click näyttökertamainonnasta ihan paikkamainonnasta siihen, että kaiken pitää korreloida suoraan niin kuin tuloksen kanssa. No niin, Tommi. Eiköhän se riitä. Jatketaan seuraavalla kerralla. Näytän teille nyt, missä myö Havusport oikein työskennellään. Ja Joensuun tiedepuistohan tää on tää paikka ja tää on Network Oasis, missä sitten meillä on tää pyhättö niin sanotusti. Täällä on sitten tämmösiä puhelinkoppeja, mitä mua aika paljon käytellään Juuson kanssa, että niin mennään tänne sisälle. Läppäri tuohon ja sit istutaan tässä. Soitellaan niin pitkä, että on kalenteri taas vähäksi aikaa täynnä. Ja näitä on 2, minulle toinen ja Juusolle toinen. Ja tietenkin välillä tulee nälkä, jano. Tää on tämmösiä hommia, että meillä on täällä keittiöt ja kahvinkeittimet ja vedenkeittimet ja kaasuhella ja mitä uuneja, mitä nyt ikinä vaan tarvii. Ja
täällä voi kokata ruokaa, jos haluaa. Sitten jos jotain tapahtumia, niin täällä on aika usein kaikennäköisiä härpäkkeitä sitten kanssa. Ja tämä on sitten varsinainen paikka, missä Havusportilla on oma toimistotila. Ja meidän nurkkaus on täällä. Siinä on Miika, meidän kuningaskoodari. Ja tää on se paikka, minne me aamuisin tullaan silloin, kun täällä toimistolla vaan ollaan. Just tehtiin toimiston laajennus, eli käytännössä siirrettiin noita pikkusia väliseiniä, mitä tässä on, niin muutama metri vaan sivulle päin. Ja kaikki pöydät ja penkit ja nämä flappitaulut ja tussihommat, ja nämä on kaikki vapaasti liikuteltavissa. Ja niin sanotusti ei ole penniäkään kiinni, että ei olla maksettu mistä euroakaan. Toivottavasti tilanne ei muutu tämän jälkeen, kun joku väärä sielu tämän pätkän näkee. Moi! Mitä jätkä? Aika tässä ihmeellisiä. Keli on paska ja tietää tunareita, että tää on mennyt. Okei. Se on kyllä hyvä. Ajaminen on saatana hauska, jos siellä olisi muita ihmisiä, sen on itekin. Joo. Tapparalta tuli niin positiivisia uutisia aamulla, kun soitin sinne sanoa, että se TJ, että on hänkin kuullut, että se on hyvä softa ja sitä halutaan käyttää, niin sinne saa tuupata lasku. Ja itse asiassa tännehän meidän pitää Lemppäälle lähettää se lasku. Kyllä. Eka lasku. Osaat se käyttää sitä juttua? Mitä? Osaat se käyttää sitä verkkopankkia, että se lasku lähtee? No enpä oo koskaan nähnyt sitä vielä, että ne eikä se nyt vaikea. No ei varmasti. Klassisia haasteita. Joo, heitetään kolikkoa, kumpi saa lähettää ekan lasku. Joo, siitä taas kolikko heidät. Joo. Oli tuo Pohjanmaa oli kyllä softasta ja se Vaasa nyt pitää yrittää klaarata. Se on aika tärkeä linkki sinne suuntaan niin sanotusti. Joo. Kaikki siellä tuntuisi tekevän yhteistyötä sen seuran kanssa. Kyllä. Niin ne on Oli niinku... ne Niin. ne coachit oli kyllä tosi innossaan sille. Niin ne dominoi sitä Haaste. koko länttä. Tai Pohjanmaata. Joo, kyllä. Okei. Mitä se nyt klousattaa? No pitäisi päästä nyt varmaan isommalle köyrille sinne esittelemään ja sen valmennuspäällikkö nyt pitäisi saada saman pöydän ääreen. Eiköhän se siitä ruppe taipumaan pikkuhiljaa. Okei. Startup on lähtökohtaisesti kansainvälinen yritys. Suomi on sen verran pieni maa, että jos tätä meidän maata katsoo jostain ulkopuolelta, niin me ollaan periaatteessa kaupungin kokoinen yksikkö. Ja sehän nyt ei riitä oikeastaan ollenkaan, että jos ajatellaan, että joku startup tekee, niin kuin usein tekee, niin hyvin kapean alan juttua. Silloin pitää lähteä maailmalle ja siellä maailmalla pitää voittaa. Aika usein mietitään, että se kansainvälistyminen on sitten helppoa, jos vaikka Suomessa on joku kehunut. Siinä on kuitenkin vähän semmoinen samanlainen juttu kuin, että jos esimerkiksi pikkupaikkakunnalta, vaikka kun meikäläinen on Hollolasta kotoisin, niin tulee Helsinkiin, niin se Hollolan Stara ei olekaan enää Helsingissä se Stara. Ja vielä pidempi matka Helsingistä on Piilaaksoon. Ensi kerralla taas trombataan. Uusi Trombaajat-jakso joka tiistai ja perjantai. Muina aikoina myös somessa.